Paula Koivonen, me ollaan täällä Down by the Laiturin festarin päkkärillä. Tuossa äsken tehtiin humpan maailmanennätystä. Sä oot kotosi Seinäjoelta. Onko sulla minkälaista kytkyä tämmöiseen humppatanssiin? Ei mulla mitään. En mä pystynyt käymään paljon tanssissa, kun mä oon laulanut koko ikäni tiennyt keikkaa, mutta humppahan oli silloin, kun mä aloitin, niin sitäkin piti laulaa tanssilavoilla aika paljon, että jos ei tule humppaa, niin saat lähteä kotia. Missä vaiheessa se muuten muuttui, että sitten näitä vanhoja... Missähän kohtaa se muuttui? Tuleeko vielä joskus semmoisia, että nyt joku kunnon tango tai humppa tai... No kun mulla on muuttunut tää mun systeemi, on viimeiset 10 vuotta tiennyt pelkästään festareita, minkä mä en ole saanut kosketusta yleisöön, sillä tavalla lähikosketusta ollenkaan. Mutta jos mä menen nyt jonnekin ihmisten luoksen, kyllä toivoa jotain tangoa tai tietysti Perhonen ja näin, mutta se on niin vähäistä mulla nyt toi tanssikulttuuri. Kaipaako sitä joskus muuten sitä kosketusta yleisöön, koska sä oot niin iso tähti Suomessa ja varmasti semmoinen ajatus siitä, että sä lähtisit tuonne yleisön joukkoon, niin se ei vaan tuu oikein kuuloonkaan. Niin tuleeko joskus semmoinen, että olisi kiva mennä yleisöön jututtamaan ja muuta? En mä koe mitenkään olevani niin iso tähti, koska mä joskus menen yleisön joukkoon. Ihan semmoisia niin kuin festarille menen sinne, ihan vaan laskeudun rapposia. Ja... Eikö ne revi teillä välttä? Ei, älä mitä. No. Kaikki väistyy. Kaikki väistyy, mä saan tien. Tiedätkö sä? Wow. Ehkä se olisi, ehkä mä olisin niin siis, että ne ei uskalla koskea. Ne ylpeästi ihailevat kaukaa. Ei, mutta kyllä ihmiset on ihan tosi fiksoja ja kilttejä, että niin saa kyllä ihan rauhassa kävellä niiden läpi. Kyllä. Sä oot nyt pitänyt pientä lomaa, ja tää on itse asiassa ensimmäinen keikka sun pienen tauon jälkeen. Joo. Mitä kaikkea sä oot touhaillut? No, mä oon vähän käynyt ulkomailla ja kissan kanssa tietysti vääsen ja sisustanut kotiani ja harjoitellut vähän uusia juttuja ja semmoista kaikkea. Jännittääkö tulla pienen tauon jälkeen? No vähän se, kun muutin matkalla oikein tänne kelata niitä biisejä, että voi vitsi, että miten sitä... Mutta mä tiedän, että heti kun se alkaa, siitä lähtee. Adrenaliin nousee. Joo, ja sitten kaikki muisto. Ai, tämmöinen näin ja helppoa. Ei vitsi, ihan mahtavaa. Hei, hienoa keikka, ihanaa, että oot täällä. Kiitos oikein paljon.